me tullaan uuden videon pariin. Tällä kerralla teen videon SM-maastoreissusta Helsingin Paloheinään. 2023 vuosi tosiaan menossa. Antero tulee hakemaan tätä kotiovelta piakkoon, niin mä ajattelin, että se kerkee vähän aloitella videon tekoa. Tosiaan sinne mennään tänään yöksi ja sitten huomenna varsinainen kisapäivä. Koukamat on päällä, niin kuin asiaan kuuluu, ja edustetaan seuraa sitten koko viikonloppu. Tänään olisi ollut veteraaneillekin jo tarjolla, tai mullekin olisi ollut tarjolla juoksua, mutta vielä en startannut. Katsotaan, olisiko jo ensi vuonna sitten sen vuoro. Vielä kuitenkin yleisessä sarjassa ja matkana 10 kilometriä. Siinä on myös joukkuekisa. Se on sekajoukku, eli miesten ja naisten yhteispanos lasketaan siihen. Joko kaksi naista ja yksi mies tai sitten kaksi miestä ja yksi nainen, niin muodostaa sen joukkueen. Tuolta Antero taitaa jo tulla, niin kuvaillaan tämmönen ihan pikkuinen lähtöpätkä tässä ja katsotaan, miten sitten homma jatkuu. Siellä on tosiaan Otto Kaario kyydissä oletettavasti. Katsotaan, onko. Mut Otto juoksee 4 kilometriä ja hyväkuntoinen juoksija. Hyvät, kovat odotukset sen suhteen, sijoituksen suhteen. Ja joo, harmittavasti Emil Helander, pieni akilles vaiva ilmeisesti on, niin sitten estää sen osallistumisen, mutta Otto nelosella sitten. Aha. Ja täällä valmentaja Antero tutusti hakee kotiovelta ja tietää, mitä tarkoittaa, kun videokamera on käytössä. Kaikki voi päätyä sitten YouTubeen. Otan vielä tuosta tuonne. Pääsinkö mä etupenkille oikein? Aha, okei. Selvä. Virallinen kartanlukija sitten etupenkille. Aha, selvä. Haluatko antaa haastattelua tässä vaiheessa vielä? En mä muuta, mutta se on ihan hyvä, että virallisen dokumentin ohjaaja, kuvaaja, editoija on siellä etupenkillä. Niin onko sulla omaa kameraa? Mirko, kuvata itse videot? En mä. Ei vitti tuplana. Niin just. Tarinaa. Keskityt Mä annan sulle sit vaan keskityt menestymiseen sitten sen sijaan. Katsotaan se sitten. Joo, mä tässä vähän rapsaa jo annoin, että eri matkoilla ollaan. Joo. Kovin panoksin. Ylisen Juho tänään käynyt vetäseen puolimaratonin poluilla 80 minuuttia. Parasko se reitti ennen, että mä katselin, että 1.24 meni aikaa. Voitti 2 minuutilla Morten Booströmin. Ai 24, mutta toi Stravassa oli vain 1.20. Okei, no sitten. Se oli hidas. Mutta Morten Booströmin kuitenkin voitti. Että... No pitää olla ehkä vähän huolissaan huomisesta, jos sä edes tuntii 20 ja menet puolikas. Okei, joo. Ja siinä tuossa kun illalla käy lenkillä, niin kunto kehittyy sen verran, että huomenna voi kulkea. Oli Tuomas Karikin ollut sitten 4., että ei varmaan maastoihin enää. Tänne huomisiin oot tulossa, että keskitty. Ei taida paikat kestää. Joo, keskitty. Puhuttiin tosiaan Budon Trail Runista kanssa siellä Helsingin suunnalla. Ylisen Juho voitti sen ylivoimaisesti ja huomenna juoksee sitten 10 ja vahvasti varmaan sen 4:nkin. Joo, vielä. Joo, nelosen ei ole mikään mahdollisesti. Niin, ettei heitä silleen niin kuin... Sinne raahataan vaikka väkisin. Joo, kyllä. Mutta tässä on alkuvideo tehty ja kuvaillaan lisää, niin ei tule. Ylinen on kylläkin kuule kovaa. On, joo kyllä. Niin, se ei ole, tiejuoksu on pelkästään. Joo, näin just. Maantiellä meni jo hyvin ja kunto tuntuisi olevan kohdallaan. Niin tämmöstä edustusta tällä kertaa täältä näin. Tepulis Park Hotel Helsinki. Perille päästä. Ootko laitan tuossa? Ei varmaan tullut kunnolla kiinni vielä. Perille päästä kuitenkin. Tänne näin. Mennään hotellihuoneeseen, vaihdetaan kisakamat päälle, verryttelykamat ja mennään kisapaikalla käymään. Samaa Oshia tuli ostettua tästä matkan varrella. Niin. Mennään sitten huoneisiin seuraavaksi. Toista kertaa autosta ulos. Tällä kertaa Paloheinä kisapaikalla. Ylisen Juhokin otettiin tästä hotellilta kyyti. Budum Trail Runin tämänpäiväinen voittaja. Verryttelyä. Niin, huomenna vetää vielä
uutta kisaa. Odotetaan tuossa Antero vähän aikaa. Otetaan varmistus ja käydään sitten verryttelemästä vähän reitillä ja pari avausvetoa. Ja... pitääkö tähän panna kiekko, kun on kiekko? Onko muilla kiekko? Jos on, niin pistä sitten kiekko vaan. Ei tule sakkoja. Tosiaan Ylisen Juho 21 kilsaa maastossa. Aikaan tunti 24, kun sitä meni. Paransi reittiennätystä sillä juoksulla. Vähän sai rahaakin reittiennätyksestä voiton lisäksi. Tärkeä pitkälle matkalle kympin joukkuekisaa, mutta myös 4 kilometrille. Siinä on se. Siinä on Otto ja sitten on toi, kuka siinä on toi, mitä miettii, kuka sitten kolmas. Niin, Eskolan Jussi on sitten yksi juoksija myös miesten lyhkäisellä matkalla, mutta Paloheinässä tosiaan täällä tuosta taitetaan lähteä, tonne päin menee. Mäkeä on jonkin verran, vähän vaihtelevaa maastoa, nurmipintaa, mutta sitten jotakin muuta hiekkaa. Ainakin jonkin verran pitäisi olla. Katsotaanko tuossa hölkötellään läpi vähän, että miltä reitti vaikuttaa, mutta hoidetaan varmistus nyt alta pois. Tää vielä kierre hissukseen. Siitä lähti tota kierros. Teen tohon Strava-segmentin. Keletään tota ympäri. Tää on toisen kierroksen alku. Nurmikko ja tonne päin menee. Ja siellä on tosiaan kunnon mäki. Maali on kohtuu perällä täällä. Lähtö on vielä kauempaa tuolle. Tässä on tosiaan tämä vähän isompi ainut pitkä. Katsotaan kuinka pitkä tää on, kun tosta lähden tätä mittaamaan tällä tätä kepsillä. 100 metriä ja alussa kohtuu loivaa. Tuntuu ainakin, että jyrkkeni sitten pikkuhiljaa siitä. 5 kierrosta 2 kilometrin reittiä. Siitä tulee 10. Ennen oli tosiaan 12 kilsaa matkana, mutta nykyään se 10. Naisilla oli yksi matka, kutonen pelkästään. Nykyään sitten 4 ja 10 niin kuin miehillä. Että sille ei ole kehitys kehittynyt tai matkat vähän muuttunut. Jyrkintä kohtaa tässä ja tuolla tota näkyy tuo ylin kohta. Siitä lähtee heti aika jyrkkä alamäki. Itellä on kyllä vähän vaikeuksia siinä pitää juoksu kasassa. Tästä lähtee aika loiva. Siis hiihtäjätkin täällä menee, niin on tommonen hiihtäjän varten tehty silta. Juokset ei mene siitä vaan tältä reunasta. On se nyt ihan ok kunnossa, mutta omasta mielestäni vähän vaativa, haastava. Sitten tota helpompaa juostavaa ja tullaan tänne, nyt sanon alimpaan kohtaan, mutta matalemmalle. Alun perin tää piti vissiin suoraan tonne mahdollisesti mennä, mutta Topi Raitanen kävi täällä juoksemassa ja sanoi, että liian haastava hänelle. Reittiä helpotettiin. Topi ei silti osallistu, keskittyy ratajuoksuihin. Eikä sille periaatteessa teki hyvän työn itselle, että vähän helpotti tätä reittiä. Kohta tulee tätä kaltevaa rinnettä. Voitaan sitten siellä seuraavan kerran. Tämä polkumestari Juho Ylinenkin kuvaa tätä ja miettii, miten juosta. Se kalteva rinne, joka nousee, että se laskee sen vähän mutkitelle. Jättääkö nilkoille, mutta vauhtiannakin itsellä saattaa töksentää. Jos juoksen Vaporflylla, niin pitää vielä varovaisemmin ottaa. Nurmikko on kuivaa, niin kenkä pitää kohtuu hyvin. Joo, taas nähdä. Kuvataan tuossa vielä tuota hetkinen tuota
laskeutumista tätä toisen mäen päältä, ei suoraan vaan mutkitelleen. Vähän niinku isoimmistakin kisoista tällaista kalontevuutta nahautetaan tätä ulkokautta ja loivaa kalontevuutta on, niin siellä jos on liukas, niin saattaa sinne kyllä lenkkari lipsua. Tuoda tätä maali häämöttä. Sitten aika lailla suoraan maaliin. Sitten varmaan 200 metriä maaliin. Sitten pitäisi lukutella. Toivottavasti mitä jätkiä takana tai saada kiinni. Joku ne edellä menevä. Se on mielenkiintoinen tunneli rakennettu. En tiedä minne menee tai kuinka pitkä tunneli, mutta sillä on saatu se, että tämä ulkoilualue ja sitten mennyt pilalle. Autot menee tunnelissa. Tuolla näkyy. Sitten vielä yksi kiekko tonne. Saadaan kolmas kierros täyteen. Tähän voisi sitä päivän segmentin tosiaan tehdä. Tuolla maali. Miltä näyttää Oton mielestä reitti? 5-5. Anteron vähän voisi olla enemmän nurmipohjaa vielä. Okei, se olisi suosittu. Niin olisi niinku maastojuoksun sääntöjen mukaan. Joo, joo. Niin just. Anteron ei ole nähnyt, mutta tuolla sitä kalteivuutta on, kun laskeudutaan silleen poikittaissuunnassa alas. Siirto se ullapuu mulla, kun mä näin sitä. Semmonen reitti. Mitä se piti vaan huonona? Joo, no mä lähden tästä joo. Hotellilta lähdetään kohti kisapaikalle. Antero saattaa kuvata kisan aikana, mutta itse en kuvaile ja enkä muutenkaan enää ennen kisaa sitten hirveästi. Mutta kerran kun painaa, menee kamera päälle ja toisen kerran menee pois päältä. Kello on 10 yli ja 12 aikaa. Vähän ennen tuota meidän juoksu. En enää itse hepise kameralle. Sitä ennen pois päätä tuosta. Mä ainakaan nyt rupeet. Se näkyy hetken aikaa, se häviää se kuva sitä näytöllä, mutta se kuvaa kuitenkin koko aika. Joo, hieno homma. Katsoa sitä jonoa. Tää punainen valo palaa silloin, kun se tota kuvaa. Täällä sitä ollaan. Niin. Hiihtomekassa. Niin. Tässä ollaan muistikortilla kyllä ihan riittävästi tilaa. Joo. Me katsotaan muistanko mä kuvat. Niin. Tämä kun painat toisen kerran, se sammuu siitä. Joo. Silleen yksinkertainen käyttö. Tuossa on toinen kosketusnäyttö tuossa on, että silleen voi varmistaa, mutta se ei aika heikko niinku tuo näyttö. Sitten ette valita, mitä se näyttää. Ja mitä sen täytyy. Terveisiä vaan sinne Miikalle. Onko sulla varmasti päällä sitä? Oh. Sen mä tiedän. Tämähän voi olla kuvan taivasta. No ei sieltä mitään, kun pitää kuvaa, jos on kuvaa. Vois kuvitella, että tälleen pitää, niin se näkyy mäkeen. Nyt oli 30. Kyllä tiedä mitään ääntä tuolla. Hiljainen kuolema. Hyvää, hyvää. Hyvää, hyvää. Hyvää, hyvää.
Hyvä. Hyvä niin, aina mennä vaan, rulla vaan. Rulla. Viedämme alamäet kunnolla vaan. Joo niin, lähetys alkaa. Tervetuloa seuraamaan. Tervetuloa seuraamaan perinteisiä SM-vastuja. Se on mitä parhaa. Tässä Irene ja Rinta. Tänäänkään. Hyvä Tumppi! Näytä niille! Hyvä Antti! Hyvä Jylli! Hyvä. Hyvä, pitäkää vauhtia, Aksu tulee aika kovaa takaa. Hyvä. Ei se ollutkaan akseli, mä katsoin tuolta kaukaa, että se olisi ollut väärää info. Enää muista. En muista. Hyvä. Se oli tuo kotiranta, mikä väri. Hyvä. Hyvä, onneksi olkoon. Hyvä Tumppi, mahtavaa.
Viimeinen kierros, vaan viimeinen. Joo. Hyvä, hyvä. Suomen tietotoimiston kuva Jonathan Kilpelä JK:sta. Mitenkä meni juoksu tänään? No, se on aika vaikea reitti, ettei rytmi. Ei pysy rytmillä paljon, että niissä mutkissa piti vaan hidastella ja varovaisesti juosta. Että. Kyllä, kyllä. Toiseksi paras JK:lainen. Oliko Juho Ylistä tietoa, monessa se oli? Se oli oliko se nyt seitsemäs? Seitsemäs oli, joo. Niin just. Niin on, just se seitsemäs. Ossi Kekki voitti, Tuomas Heikkilä, Antti Ihamäki siinä järjestyksessä. Sitten maali, Mustafin muusi keskeytti. En tiedä, kuka oli neljäs tai viides. Että en mä muista niin. Pitää katsoa tuloksia sitten jälkikäteen. Uusia nimiä rupeaa tulemaan. Täälläkin kisoja, ettei Antero kainaa kaikkia ulkoa muista. Sen verran vuodet vieriin. Ja. Näin pois päästä. Miehet vanhenee ja toiset nuortuu. Niin, niin. Nyt oli melkein viimeinen. En ihan, mutta melkein viimeinen. Siitä mistä aloitettiin Keurulla 95, niin siihen, 96, niin siihen palataan melkein viimeinen. Nyt on viimeinen kerta yleisessä sarjassa, niin jos on jalat kipeänä aina ja vauhti hiipuu, niin sitten oli viimeinen kerta yleisessä sarjassa. Että ei ole mikään lupaus tai muuta, mutta mahdollisesti. Sitten siirrytään vetskusarjoihin. 4-5 olisin päässyt jo tänäkin vuonna, mutta vielä halusin yleisessä juosta. Hyvin mennyt talviharjoituksellisesti, mutta takareisesti vähän vaivannut. Niin sen takia on vähän vaisua nyt. Jatketaan päivää ja kannustetaan muita JK:laisia. Täällä on nuori JK-mies. Mikä sun nimi on? Sä oot Oskari, jaa. Mikä viisessä sarjassa on? No niin, just. Hyvä, että on nuoria JK:laisia tulossa tsemppiä kisaa. Täällä nuoret pojat juoksee. Onko nämä minkään ikäluokan, Antero? 15-vuotiaat. Ja yksi JK-poika oli kans tässä. Kulmalan Jonathan on kans tässä. Ja siinä on joku toinenkin vielä tuossa. On siinä Vilho, mikähän se oli sinne. Joo, näin just. Ja sitten kolmaskin. Hyvä, hyvä pojat. Rasta raasta, hyvin menee. Käytiin tässä Jonathanin kanssa tuolla mäen päällä tässä. Ja Malmin kartanon portaat vai joku muu tämmönen puuportaat tuolla. Siinä oli 1, 2, 3, 5. Hyvä pojat. 6, 7, 8, 9.
Tässä on tää JK-poika. 14 sijaa. Hyvä JK. Hyvä, hyvä. Jonatan kulmalla täällä oli Karhuviestistä myös JK-joukkoista. Hyvä Jonatan, jaksaa, jaksaa. Jonatan Kilpelä, Jonatan Kulmala, niin kaksi tulevaisuuden nimeä täällä näin. Tätä takalenkki jossakin täällä näin. Tulee sieltä miehet 22, Mikko Kauppinen, Niko Putkinen, Valte Hautala. Lahden ahkera sai kakkos ja kolmos sijaan. Valte Hautala maalissa näin. Sitten seuraavia näkikö tuolla. Täällä tulee tiukka kirja. Neljästä käydään tiukka kamppailu. Touko Seppä, Aras Ahmed. Touko Seppä neljäs. Samuel Auvisen pitää tulla kohta Joisuun kanssa. Ei ollut sillä ilmeisesti huippupäivä tänään. Tässä tulee Rasmus Kroger. Tämäkin on kova kaveri tässä Rasmus Kroger. Värit. Kuudentena maaliin. Joo, tässä Samuel Auvinen. Joensuun katajan Samuel Auvinen. Joo, kisat jatkuu vielä ja kuvaillaan tässä ainakin miesten 4 kilometriä. Ehkä jotenkin muutakin lähtöä vielä. Täällä kisapaikalla ollaan. Valtteri Joensuun IK. Lupasin kuvata Oton juoksua tuossa kohta. Ei ole vielä, on naiset ja sitten nyt on vasta 9-vuotiaat vasta menossa. Että mä kävelän tuonne reitin varten katsomaan juoksua. Tosiaan niin päivä huipentaa miehet 4 kilometriä juoksu. Toivot, että Otto pärjäisi. Ei ressiä tai paineita Otolle. Hyvä Emeli! Hyvä, hyvä! No niin, se on ykkösenä siinä mennessä. No näin juuri. Katoppa, kato. Musta se Anssi kärjessä. Emeli Hirvonen oli aikaisemmin, niin meidän muita en oikein tunnekaan. Mutta hyvältä näyttää. Koiviston kipinän miehelle. Koivistohan siinä Äänekoskella. Äänekoskeen taitaa kuulua, mutta Koiviston kipinä. No mennään! No niin! Anssi kärjessä. Sehän voi kato. No, hän oli reilusti vielä. Niin, ja helpon näköisesti vielä kulki. Nimenomaan, näin jo. Eikö se Ari kuitenkin valmennuksesta vastaa? Ei, kun on ihan vähän Antti, joo niin. Ihan vähän Antti valmennuksessa. Hyvä, hyvä! Hyvä Anssi! Kurta, kurta! Taistele Anssi! Hyvä, hyvä! Älä anna periksi! Voi vittu, ei vastaa käydä. Hyvä Anssi! Mene, mene! Hyvä Anssi! Jaa, miten vastaa käydä, katsotaan. Tänne ei kyllä näy, Anssi tai sitten Lappeenrannan mielessä. Kyllä huutaminen kannatti tällä kertaa. Anssi Mustonen voitti loppukirjassa Lauri Nokkalan Lappeenrannan urheilumiehistä. Jo kurkkusuorana karjottiin, niin ainakin kiri näytti tästä lähtevän vielä, mutta ei ollut varma, että miten käy sekunnilla voitti seuraavaa tosiaan. Ihan hyvä. Anssi on IK-miehiä, mutta kuitenkin harjoittelee IK-laisten kanssa. Mukava kaveri. Ihan mä Antin valmennuksessa. Tämmöstä tällä kertaa. Pronssi taistelu siinä! Hyvä Ulla! Pronssi, pronssi, hyvä! Hyvä Salla! Hyvä Piila ottaa vielä edetä olevan kiinni. Hyvä, loppukiri lähtee. Hyvä, hyvä! Hyvä Eini, siinä jaksaa vielä. Ei ole paljon matkaa maaliin. Hyvä JK kokonaispanos. Ottaako Ulla Virtanen pronssia, niin selviää tuossa jossakin vaiheessa. Tuolla tosiaan näkyy serpenttiinia, jota tullaan alas. Menee pitkänä letkana kärki. Kekki yllättäen kärjessä. Ottaako tuplamestaruuden Eero Saleva kakkonen. Sitten Granberg kolmas. Sitten tuolla on katsotaan, Otto Karjo. Siinä vetelee myös. Nousee viidenneksi. Siinä on tää Kuopion reippa. Tää Samu Mikkonen on tällä hetkellä neljäntenä. Panu Jantunen viidentenä. Kato,
katsotaan miten käy tässä näin. Juostaan tota hetken aikaa vaikka rinnalla. Nauhalle. Hyvä Otto! Paina! Hyvä Otto! Hyvä! Mene! Otto vetelee ihan hyvin ja katsotaan tuon ihmisen Jaakko. Hyvä Juho! Hyvä! Runtta! Taistele! Hyvä Juho! Hyvä Jussi! Mene! Hyvä! Jaakko paina Jaakko! Runtta! Mene! Siinä oli Jaakko, siinä oli IK-miehet täältä erää. Katsotaan taas toisen kierroksen paikkilla, mitä on tilanne. Hyvä! Hyvä Harjamäki, hyvä! Hyvä Teppo! Eteenpäin! Iso tuo ero. Hyvä Eero! Hyvä! Siellä mennään. Tässä on Frontsi tai... Panu! Siinä on nyt sitä... Tuossa on... Viides. Tässä on 16.7. Siellä ihan tuli vaan mennä. Vielä onko tuo kummallakin tuo Juho Eila? Kyllä, joo. Jaakko tulee tossa kohta. Jussi siellä, kato, tulee. Joo, Jussi. Ossi Kekki meni siinä, voi melkein tuuletella jo. Tuuletella voi jo. Siinä tulee tiukka pronssitaistelu. Kaikki samassa ryppäässä. Katsotaan, sitä on aika mielenkiintoinen. Kutone! Hyvä Juho! Ota kohdalla! Hyvä! Ota vielä yhdenkin! Mene! Hyvä Tukka! Nyt mennään ohi! Jussi Kiri lähtee! Hyvä Jussi Kiri lähtee! Hyvä! Katso taakse. Ei ole hyvä merkki. Katso taakse. Jussi, katso taakse. Niin. Siitii tuohon sijaan. Hyvä Jaakko! Tulee! Runtta, hyvä, hyvin meni, hyvä! Siinä oli tämän vuoden 2023 Suomen mestaruus maastojuoksukisat. Päätetään blogi näihin tunnelmiin, ihan hyvin tunnelmiin. JK on kokonaispanos, saattaa olla sen verran hyvä, että mitalille päästään. Jos tykkäsit videosta, laita peukkua, mainitsi kaverille. Video valmistuu tässä viikon aikana jossain vaiheessa. Moro!